Terve! Tänään vähän normaalista aiherepertuaarista poiketen puhutaan pikkusen tuon oman pihan ulkopuolisista asioista, nimittäin sissikylvöstä ja istutuksista. Aihe ei ole mitenkään oma keksimä, vaan asialle on montakin englanninkielistä nimiä: guerrilla seeding, guerrilla planting tai seed bombing tai muita tämmöisiä käytetään. Sissikylvö taitaa olla lähin suomenkielinen versio. Mä oon tehnyt tätä aika paljon elämäni aikana tietämättä, mitä se varsinaisesti on. Tammenterhoja on kylvänyt laajasti vähän sinne sun tänne. En tietenkään ihmisten pihoille tai muuta tämmöistä, mutta niin kuin tässä mun takana näkyvä tämmönen alue, jota voisi kuvata ehkä joutomaaksi tai tämmöiseksi alueeksi, joka on vähän arpeutunut tai jäänyt ihan haavoillekin maasiirtotöiden vuoksi, koska tässä rakennetaan pyöräteitä, asuinaluetta. Niin tämmöiselle alueelle hyvinkin voi soveltaa tätä sissikylvöä, sissiistuttamista. Tässä on raakaa maata, jolla ei vielä kasva juuri mitään muuta kuin pioneerilajeja, jos niitäkään. Maa on paljaana, haavoittuvainen, altis eroosiolle, altis lämpötilojen ja kosteuden vaihtelulle, hyvin epäsuotuisaa monessa mielessä. Ja tämän vuoksi alueen mahdollisimman suuri peittäminen sopivilla luonnonkasveilla tai niiden siemenillä nopeuttaa tämän alueen palautumista. Suosittelen ehdottomasti syksyllä tätä tekemään. Keväälläkin sitä jonkin verran pystyy tekemään. Tässä videolla näytetään palasia siitä, kuinka kävin tuossa talven törrötteistä keräämässä tietyistä pioneerikasveista siemenet ja semmoiseen hyvin karuun raakaan maahan, joka ei ollut tällaista turpeesta ja multavaa, vaan semmoista paljasta. Siitä pintakerros oli viety pois. Paljasta, hiekkasta, kivistä, semmoista hyvin epähedelmällistä, niin siihen näiden pioneerikasvien kylväminen talven törrötteistä on järkevämpää. Monenlaiset työmaat, tiensivut, muut tämmöiset paljaaksi jääneet raat, kivikkoiset alueet voi hyvinkin olla semmoisia paikkoja, joissa tätä sissikylvöä kannattaa tehdä. Pitäisin ehdottoman tärkeänä, että käyttää sissikylvössä vain suomalaisia lajeja, sikäli kun Suomessa ollaan, luonnollisia kantoja ja kasvupaikalle sopivia lajeja. Eli jos on kostea paikka, niin mielellään kosteita kasveja. Sitten taas pahteisemmille, kivikkoisemmille paikoille semmoisia karun paikan kasveja. Tämmöisiä ketokasveja tarvittaisiin itse asiassa tosi paljonkin. Ne on hyvin ahtaalla nykypäivänä ja esimerkiksi lupiini valtaa niiltä kovalla vauhdilla alaa rehevöittämällä aluetta, jossa ne karulla paikalla normaalisti kasvaisi. Mutta pidemmittä puheitta siirrytään esimerkinomaisesti katsomaan, mitä tänä keväänä tuli kylvettyä ja vähän vielä, että mitä viime syksynä tuli kylvettyä ja istutettua. Keväällä jäljellä olevien siemenien määrä on jo aika vähäinen, mutta edelleenkin löytää hyviä apajia, kun nyt tietää mistä katsoa ja mitä etsiä. Esimerkiksi siankärsämöä, piharatamoa, pietaryrttiä, hevon hierakkaa. Näitä löytyy talven törrötteinä vielä paljon ja yleensä kannattaa etsiä tämmöisiä pioneerilajeja tämmöisiltä alueilta, joka on hiljattain jyrätty ihmisen toimesta ja tänne on niitä pioneerikasveja alkanut levittyä. Silloin todennäköisesti löytää juuri niitä kasveja, joita kannattaa uusille karuille paikoille kylvää. Nämä on nyt sellaiset, joita surutta voi levittää. Nämä on kuitenkin täysin luonnollisia ja leviävät itsestäänkin ennemmin tai myöhemmin, mutta miksei mieluummin ennemmin. Suurin osahan tällaisella maalla olevien kasvien siemenistä on jo varissut maahan ja ne jäljellä olevat voi ihan hyvällä omalla tunnolla napsia mukaan. Ja tuosta mukaan. Pietaryrttiä. Hevon hierakkaa. Tuosta mukaan. Tulikin vähän kavereita mukaan. On siinä piikkilude. Joku lude se on. No.
Sinne saat jäädä tänne. Sielläkin kavereita. Saat sinä lentää kaas pois. Ei tarvi sun tulla mukaan. Tässä näkyy hyvin tällaista sukkesieltäkin myös tällaisella karulla alueella. Tuohon on alle ruvennut tulemaan valkoapilaa. Siinä kasvaa iso puska siankärsämöä. Ja nämä on näitä tämmöisiä pioneerilajeja, jotka alkaa pikkuhiljaa muokkaamaan tätä maata sopivaksi niin, että tänne sitten muutkin niittykasvit asettuu. Mutta napataan tästä kohtaa nyt ainakin siankärsämät mukaan. Piharatamoa puskemassa pintaan. Viimevuotiset siemenet kelpaa. Hyviä sissikylvöapajia on tällaiset karut maat, jotka on raavittu kokonaan pintakerroksesta. Ja jäljellä on jäänyt tämmönen hedelmätön karu, hiekkanen tai hietanen, jopa kivikkoinen pohja. Pioneerikasvit hyvin tarttuu tämmöiseen maahan. Tämän kaltaiselle turpeiselle, jopa multaiselle maalle laittaisin kyllä mieluummin ihan niittykasveja. Niittykasvit sopii tähän maahan oikein hyvin. Ihan mitkä tahansa tyypilliset, esimerkiksi pölyttäjäystävälliset niittykasvit kelpaa. No niin, sitten ollaankin tekopaikalla. Näitä terhoja ei kannata laittaa mihinkään heinikkoon eikä pusikkoon. Varsinkin heinikossa ne ei kyllä lähde ollenkaan. Ja mitä siis tehdään? Laitetaan terho, painetaan pieni reikä ja työnnetään terho sisään. No, ei liikaa syvään kannata, semmoinen 2-3 senttiä syvää ehkä. Ihan samahan närhet ja oravatkin tekee, eli sinänsä ei mitään luonnon normaalikulkua kummallisempaa. Jos olet joskus miettinyt, että voiko terhoja istuttamalla saada rasitusvamman, niin kyllä tässä dip-nimel aika hellänä on hetken päästä. Voi käyttää jotain pientä risunpalaa tai jotain, jos haluaa helpottaa. Aihe ei suoranaisesti puutarhanhoitoon ehkä liity, mutta ehkä tämmöiseen villiinnyttämisen mentaliteettiin, ekologisuuteen, luonnonkasvien suosimiseen ja luonnon ennallistamiseen liittyy vahvastikin. Ja käytännössä nämä siemenet, joita tässäkin videolla ja kasvit, joita on käytetty, on pitkälti omasta pihasta. Yksi laji, jonka ajattelin sopivan tänne ojan varrelle melko kosteaan kohtaan, on tuomi. Niitä ei tässä ihan lähistöllä kasva. Ja muutaman tämmöisen taimen tänne tökkäsin juurtumaan ja hyvin se on siinä jo pari viikkoa kasvanut. Tuomet on monimuotoisuuden kannalta oikein hyviä lajeja, kukkivat melko varhain ja tosi monelle pölyttäjälle siinä mielessä arvokkaita. Ja tosiaan tällaiseen kosteahkoon ympäristöön sopivat oikein niin kuin nenäpäähän. Tässä kohtaa on tämmönen, sanotaanko 20 metriä leveä ja 200-300 metriä pitkä laskuajaksi raipattu alue, jonka tieltä tietysti sitä kaadettiin aika paljon mettää, aika paljon aluskasvillisuutta ja tämmönen toistaiseksi aika karu oja tyhjentää tuota kostea aluetta tuossa kauempana. Tähän ojan varrelle on mennyt, sanotaanko, satoja tammenterhoja ja lähemmäs varmaan tuhansia vaahteran siemeniä, tervalepän siemeniä, tosiaan muutama istutettu tuomi, tämmöistä, jotka sieltä suurin osa varmasti ihan vaan kuolevat pois, mutta ehkä osa tarttuu, jos tässä nyt yksikin tammi, yksikin vaahtera lähtee menestymään tällä alueella, niin huomattavasti monipuolistaa tämän alueen lajistoa. Täällä on lisäksi ollut jättipalsamia, yksittäisiä puskia, jotka raivasin sitten pois, kun ne nyt vielä oli mun silmään hallittavissa. Niitä oli esimerkiksi tuolla ojan törmällä
Sitten tässä on tietysti tämmönen iso pusikko, pihlaja angervoa, jollekka ei nyt kyllä enää oikein yhden miehen voimin mitään maada. Mutta toivotaan, että se nyt pysyisi tuossa melko rajatulla alueella. Ne on rakennettu tällaista kevyen liikenteen väylää ja sen tieltä jälleen kerran metsää on kaatunut kohtalaisen paljon. Tässä oli alun perin tien molemmin puolin hieman alemmalla tasolla paljasta maata, johonka kylvin tuolta omasta pihasta röppakaupalla niittykasvien siemeniä, kaikki tietysti suomalaisia lajeja ja ei mitään haitallisia tai vierasperäisiä. Mutta tähän tuotiinkin sitten aika paljon tätä multaa tai turvetta vielä päälle ja sitten suurin osa varmasti peittyi niistä, mitä mä tähän kylvin ja osittain istutinkin. Sen jälkeen tähän nyt keväällä kylvin aika massiivisen määrän niittykasveja sen verran etäällä, että jos tässä nyt vielä työskennellään, niin ei kaikki ihan tallannu. Se oli sillä lailla vielä hyvissä ajoin huhtikuussa, että ne pienen kylmäkäsittelyn siinä sai. Lämpötilavaihtelut vuorokaudessa oli aika huomattavia. Ja vaikka ideaalinen aika tietysti olisi syksyllä, jolloin siis runsaasti näitä omasta pihasta kylvinkin, niin sen jälkeen kun tätä täyttömaata tähän nyt tuli, niin ei voi mitään. Piti koittaa nyt uudestaan vielä keväällä. Ja uskoisin, että ihan osa sieltä kyllä hyvinkin lähtee kasvamaan, jos ei tänä kesänä, niin sitten ensi vuonna. Tämän kaltaisia karsittuja, paljaita maa-alueita voi hyvinkin koittaa itse spottailla ja miettiä, että voisiko sitä sukkessiota, luonnon kiertokulkua vähän edesauttaa ja vauhdittaa, koska no, jos itse en olisi nyt mitään tehnyt, niin täällähän olisi hyvin paljon jättipalsamia ja muuta pian, joka peittäisi tätä aluetta. Ja ehkä hitaasti tänne sitten luonnonkasvit löytäisi paikalle. Toki pioneerikasvit tänne aika nopeasti, niin kuin nyt tässä näkyvä maitohorsma, niin löytää, mutta isot alueet on aika karuja ja paljaita. Ja se ei ole oikeastaan hyvä, vaikka tietyllä tavalla luonnolle onkin hyvä antaa ohjakset tässä, niin tämä maa on aika kovalla koetuksella eroosion ja mikrobilajiston köyhtymisen, maan kuivumisen, vesitalouden, kaiken tämmöisen kannalta. Mitä nopeammin tämä saadaan peittoon ja ehkä päästään 1 tai 2 askelta hyppäämään siinä sukkessiossa eteenpäin kylvämällä suoraan semmoisia niittylajeja, jotka tänne asettuisi myöhemmässä vaiheessa, samoin kuin niitä mainitsemia puita, niin kuin tammia, vaahteraa, tämmöisiä, niin sitä nopeammin me päästään vähän niin kuin jaloilleen. Ja sitä nopeammin tämä kovia kokenut ja haavoille revitty maaperä lähtee palautumaan ilman viivettä, joka syntyisi siitä, että laittaa ne omin jaloin löytävät. Tässä myös työmaa jatkuu, joten todennäköisesti tämä maaperän kulutus on aika kovaa, joten siinäkin mielessä pieni boosti ei varmasti haittaa. Aiheeseen ei välttämättä tarvi hurahtaa aivan niin perusteellisesti, kun itselle on käynyt. Aivan hyvin voi vaikka ohimennen koiraa ulkoiluttaessa tai muuten lenkkeillessä napata tien varrella kasvavasta kasvista siemenet ja heittää ne toiseen paikkaan, jossa sitten taas on karumpaa. Tai jos tietää, että yhdessä paikassa kasvaa jotain tiettyä kasvia, kuten nyt vaikka ukon tulikukka tai joku muu tämmöinen hyvin tämmöiseen paljaaseen maahan leviävä kasvi tai siankärsämö, muita tämmöisiä, niin toimittaa niitä sieltä, missä niitä on, sinne missä niitä toivotaan. Ei se ole sen monimutkaisempaa. Näitä hauskoja ja pieniä merkkejä täällä alkaakin jo näkyä. Tässä ei ole aikaisemmin ollut mitään kukkivaa niin kuin maitohorsman lisäksi, voikukkien lisäksi. Ei niissä mitään vikaa olisi, mutta esimerkiksi tämä punaillakin, niin sitä ei tällä alueella tässä ole ollut. Nämä on mun kylmämistä siemenistä lähteisiä ja niitä todennäköisesti putkahtelee tänne vielä paljon lisääkin. Mutta tämä jos joku on helppoa ja hauskaa hommaa ja tätä kannattaa kokeilla. Tästä ei kirjaimellisesti ole mitään haittaa kenellekään ja luonto kiittää.